Tampere on Suomen vetovoimaisin kaupunki. Se on ollut sitä jo vuodesta 2020. Mutta nyt se on myös Suomen kuumin kaupunki. Se ei tarkoita sitä, että aurinko paistaa täällä jotenkin enemmän kuin muualla Suomessa. Ja sillä viitataan siihen, että kaupungeissa lämpötila voi olla useita asteita korkeampi kuin ympäröivällä maaseudulla. Jos sä oot joskus itse kävellyt kesähelteellä isolla parkkipaikalla, niin sä oot ehkä huomannut itse tämän ilmiön. Eli se on lämpösaareke-ilmiö ja ilmenee toki muissakin kaupungeissa. Mutta tämä on ehkä vähän uusi asia Suomessa. Mutta nyt puhutaan tästä. Mutta minkä takia Tampere? Tämä ongelma ilmenee kaikissa kaupungeissa, mutta Tampere kuumenee eniten. Tämä on Tampereen lämpösaarekekartta. Sen mukaan Tampereelta löytyy 13 erityisen pahtavaa paikkaa, jossa on paljon rakennuksia ja vähän kasvillisuutta. Mä näytän tältä kartalta pari paikkaa. Tuossa on esimerkiksi Ratina. Ja tässä iso prisma ja valtava parkkipaikka sen ympärillä. Ylen toimittaja kirjoitti käyneensä lämpömittarin kanssa tuolla parkkipaikalla. Ja varjossa siellä se mittari oli näyttänyt 28,5 astetta. Ja samaan aikaan Härmälän havaintoasemalla mittari näytti 24,9 astetta. Eli siis nämä lämpötilaerot voi olla 3, 4, jopa 5 astetta. Lämpösaareke-ilmiö on voimakkaimmillaan tiheästi rakennetuilla puuttomilla alueilla. Kaupungeissa kaikki pinnat on katettu. On rakennuksia, niiden seiniä, niiden katot ja asfaltti. Ja nämä kaikki kovat pinnat imee lämpöä. Asfaltti kuumenee. Rakennusten seinät ja katto varsinkin, se imee sitä lämpöenergiaa. Sen lisäksi kaupungeissa liikenne tuottaa lämpöä ja jatkuvasti lisääntyvä tilojen viilentäminen. Viilentäminen on Suomessa aika uusi juttu. Se on lisääntynyt nyt vasta, kun ilmasto on lämmennyt. Ja näistä syistä kaupungit kuumenee kesällä. Mä löysin vantaa.fi-sivuilta Vantaan lämpösaarekekartan. Vantaan kuumimmat paikat on lentokenttä ja Jumbon kauppakeskuksen alueet. Helsingin kuumin paikka on Kampin ostoskeskuksen yhteydessä Helsingin ydinkeskustassa ja toiseksi kuumin on Pasilan messukeskuksen alue. Jos sä mietit sun omaa kaupunkias, niin vastaus löytyy yleensä samoista paikoista, eli suurilta asfalttikentiltä, toreilta ja kauppakeskusten ympäristöistä. Tämä ilmiö on voimakkaimmillaan yöllä. Kun päivän aikana auringonpaisteessa kaupungin rakenteet imee sitä lämpöä itseensä, niin yöllä kun ilma viilenee, niin ne pinnat alkaa vapauttaa sitä lämpöä. Ja lämpötila nousee. Miksi tämä on tärkeää? Koska kuumuus ja helle on nykyään merkittävä kansanterveysongelma. No esimerkiksi jos yöt on liian lämpöisiä ja keho ei ehdi palautua siitä kuumuudesta, niin siitä voi seurata terveysongelmia. Kuumuus on riski myös lapsille, iäkkäille ja henkilöille, joilla on ehkä jotain perussairauksia. Lisääntyvä viilennys, tiloja pitää viilentää yhä enemmän ja se kuluttaa paljon sähköä. Plus, että siitä se kierre kasvaa. Et kun ilmastointilaitteet puskee kaupunki-ilmaan sitä kuumaa ilmaa, niin se kaupunki-ilmasto kuumenee entisestään. Ja sitten vielä kun saasteet ja lämpö reagoi keskenään, niin ilman laatu heikkenee. Mitä voimakkaammaksi tämä lämpösaareke-ilmiö kaupungeissa kasvaa, niin sitä suuremmaksi kasvaa myös kuumuuteen liittyvä kuolleisuus. No, voidaanko me tehdä tälle mitään? Kaupunkisuunnittelussa puhutaan nykyään semmoista 3-30-300 periaatteesta. Se tarkoittaa sitä, että jokaisen pitäisi kotoa nähdä 3 puuta. Jokaisella asuinalueella pitäisi olla 30% latvuuspeitto ja jokaisella pitäisi olla viheralue enintään 300 metrin päässä kotoa. Latvuuspeitto tarkoittaa käytännössä sitä, että kuinka suuren alueen puiden latvukset peittää asuinalueesta niin kuin ylhäältä päin katsottuna. Eli mitä me voidaan tehdä? Puut ja viheralueet viilentää ympäristöä haihduttamalla vettä. Kun kaupungit kasvaa ja tiivistyy, niin varsinkin isojen puiden määrä vähenee. Viheralueiden lisääminen julkisille paikoille on suhteellisen halpaa. Eikä sen alueen tarvitse olla edes kovin suuri, kun siitä saa jo sen
viilentävän vaikutuksen. Helteeltä suojaavat puut olisi paras keino lieventää lämpösarakeilmiöt. Ja tehokkainta olisikin viilentää kaupunkia katupuilla. Ja hankalaahan tässä on tietysti se, että vaikka kaupunki istuttaisi satoja puita tänään, niin siinähän menee melkein sukupolvi ennen kuin näiden puiden latvuspeitto on riittävä. Mutta tämä on aika uusi ilmiö Suomessa, että tähän ei ole osattu varautua. Lämpösaarekeilmiötä on pidetty niin kuin etelämaiden ongelmana. Ja kyllä mua yllätti Mexico Cityssä se vihreys. Siellä on paljon puistoja ja kaikki tien varret on tosi vihreitä. Valtavasti istutuksia. No siellä se on tärkeää myös se ilman laadun kannalta. Meidän ilmasto on muuttunut niin paljon, että nykyään Suomessakin tarvitaan varjoa. Puistoihin suunnitellaan varjoisia levähdyspaikkoja. Päiväkotien pihoille istutetaan puita ja rakennetaan katoksia. Kaupunkiin lisätään juomapisteitä. Ja mä muistan vielä parikymmentä vuotta sitten, kun pihalta piti kaataa puita, koska ne varjosti liikaa, kun haluttiin ottaa aurinkoa. Muistatko? Ennen etsittiin aurinkoa, nyt me etsitään varjoa. Kasvit haihduttaa vettä ilmaan ja sillä lailla viilentää ympäristöä. Ja sen takia puistot ja vesistöjen rannat on kaupunkiympäristössä viilempiä paikkoja. Eli jos sä oot helteellä kaupungissa ja kaipaat viilennystä, niin suuntaa puistoon. Jos tällaiset arjessa näkyvät maantieteelliset ilmiöt kiinnostaa sua, niin muista tilata kanava. Täällä katsotaan kaupunkeja, luontoa, yhteiskuntaa maantieteen näkökulmasta. Ja kiitos kun katsoit. Myös nähdään taas ensi viikolla. Moi!